Moikka taas ja tervetuloa Urheilupuiston iltapäivätoiminnan pajaan, jossa tänään valmistetaan taikataikinaa. Tämä taikataikina on ihan mun lemppareita senkin takia, että nämä kaikki aineet löytyy oikeastaan sieltä kotikeittiön kaapista. Eli tähän ei tarvita sen kummallisempia juttuja kuin vehnäjauhoa, suolaa, vähän öljyä ja sitten vettä. Ja nyt mä alan tekemään tätä taikinaa, ja tää taikina on siinä mielessä kauhean kiva, että tällä voi muotoilla mukavia pääsiäiskoristeita tässä kohtaa. Eli aloitetaan. Mulla on tässä tämmönen desimitta, ja tässä voi sitten pyytää apua, että mikä on se desi, tai RKL, eli ruokalusikallinen, niin ihan varmasti vanhemmatkin osaa sitten auttaa, tai isommat sisarukset. Ensin me laitetaan tähän 3 desiä vehnäjauhoja. Nämä on tämmöisiä noin määriä. Eli tässä on 1, tipautetaan kulhoon, 2 ja sitten vielä 3. Näin. Sen jälkeen me tarvitaan suolaa. Ja suolaa laitetaan niinkin paljon kuin 1,5 desilitraa. Senpä takia tätä sanotaan myös suolataikinaksi. Mutta toisaalta, jos ajattelee, että suola kuivattaa, niin suolahan on iholle tosi hyvää. Että tämän muotoilu varmaankin, siinä on myös sellaisia iholle hyvää tekeviä ominaisuuksia. Tuossa olisi nyt suunnilleen se desi. Ja sitten vielä 1,5 päälle. Noin. Näin. Ja ei kun kulho. Sitten mulla on tässä, eipäs ollutkaan, haetaanpas äkkiä toi ruokalusikka, millä me voidaan sekoittaa. Tässä on aina niin innoissaan aloittaa nyt jotain, millä on aina unohtu tonne kauemmas, mutta onneksi ei ollut kuin tuolla meidän pajan lavuaarin reunalla kuivumassa. Eli mä vähän sekoitan tätä suolajauhoseosta. Ja sitten tänne sekoitettiin vettä, 1,5 desiä. Ihan tavallista vettä. Tosta 1 ja 1,5. Nyt mä teen sen vielä niin, että mä kaadan sen tän lusikan kohdalta, koska sit mä tarvitsen tähän sitä ruokaöljyä 1 ruokalusikallisen verran. Eli sen mä kaadan vaan tänne lusikkaan. Noin. Ja hulautetaan se sinne massaan. Ja sitten sekoitetaan. Ja tää taikina, jos tää tuntuu sekoittamisen jälkeen kauhean tahmaselta ja tarttuu käsiin, ei hätää, siihen voi lisätä vähän jauhoja. Jos se taas tuntuu kauhean murenevaiselta, ei hätää, siihen voi lisätä vähän vettä. Sen takia tämä resepti nyt ei ole ihan niin, ei ole niin millin tarkkaa, kunhan se menee vähän sinne päin. Ja nyt ihan niin kuin tavallisestikin leivottaisiin. Tänne voi nyt laittaa käden ja möyhentää sekaisin jauhot ja nesteet ja öljyt ja muut. Ja tämä on tosiaan, mä ajattelin, että miten tehdä pääsiäiskoristeita helposti ja halvasti, niin tämä on just sellainen. Sitten kun ne koristeet on muotoiltu, niin tämä kuivuu tämä massa ihan huoneen lämmössä, suunnilleen vuorokaudessa. Mutta jos haluaa nopeuttaa, niin kuin mä usein haluan, niin se voi laittaa myös uuniin 125 asteeseen noin tunniksi. Siinä ajassa ne kuivuu hyvin ja sitten on valmiita vaikka maalattavaksi. Valmiit taikataikina koristeet voi siis tosiaan maalata ihan vesiväreillä. Tai sitten tommosilla, no oikeastaan millä tahansa akryylivärillä. Kaikki vesiliukosetkin käy. Tää on sillaikin kiva, että värit ottaa tähän hyvin kiinni. Ja nyt niin kuin huomaat, tästä alkaa tulee ihan tämmöstä niin kuin oikein taikinan näköistä. Mutta tässähän se taika piileekin, että tästä voi tehdäkin askarrusjuttuja. Mun mielestä tää nyt tuntuisi aika hyvältä. Se ei tartu
käteen, jos mä nyt näytän tällä puhtaalla kädellä. En tiedä, mureneeko. No ei ainakaan tässä tunnu. Myöhemminkin siihen voi lisätä vähän vettä. Hyvä. Ja koska on pääsiäinen, niin sitten tietty ne munat on sellaisia aika kivoja. Tästä voi vaan nyppästä palasen. Mä huomasin, että tämmöiset pienet munat onnistuu oikein hyvin. Ja sitten vaan pyöritellään palluroita. Nyt mä taas innostuin tästä taikataikinnasta niin, että mä ajattelin, että seuraavaksi pitää tehdä varmaan helmiä. Jos nyt haluaa, niin voi kokeilla tähän saada vähän sitä munan muotoa. Sehän on semmoinen vähän soikeampi sieltä päältä ja sitten levenee alemmas. En tiedä, olisiko siinä nyt semmoinen aikamoinen munanen. Näitä voit sitten tehdä eri kokoisia, erinäköisiä. Voi tehdä myös tipuja, pupuja. Oikeastaan ihan mitä vaan mieleen juolahtaa. Ainoa vaan, että tämä taikataikina on sellainen, että tällä ei pysty ihan hirveän yksityiskohtaisia juttuja tekemään. Kannattaa ajatella, että tekee vähän silleen ronskilla otteella. Mutta ainakin mulle se on just paras tapa tehdä. Noin, vähän vielä tuosta muotoillaan. Avot, siellä on nyt sitten jo pari munasta tulossa. Eli mä jätän ne nyt tähän kuivumaan. Mä laitan ne uuniin, sitten kun mä saan koko taikinan muotoiltua. Pitää varmaan odotella, että työkaverit tulee tänne mukaan mun kanssa leipomaan. Ja eilen me jo testattiin tätä vähän lasten kanssa. Oli kyllä tosi kivaa. Voin suositella. Ja nyt kun on pääsiäinen tulossa, niin kaikilla on varmaan aika kivasti aikaa. Tehdä kaiken näköisiä spesiaalijuttuja, on lomaa, ei ole etäkoulua, voi vaan nautiskella ja puuhastella, ja se on ehkä sitä parasta. No niin, sieltä niitä munia tulee. Ja nyt simsalabim, koska me tehtiin näitä jo eilen, niin mä maalasin muutama valmiiksi. Näistä taikinaisista nyt ei välttämättä niin hyvin hahmota, millaisia niistä tulee, kun ne saa väriä pintaan, joten mulla on täällä muutama esimerkki, mitkä mä ajattelin sitten laittaa rairuohon sekaan, kun se alkaa kunnolla kasvamaan. Meillä on ne vasta tuolla itämässä. Eli siellä on nukkuva pupunen, tipunen ja vähän munia. Ja sitten toivotetaan vaan oikein ihanaa ja rauhallista ja mukavaa ja puuhakasta pääsiäistä. Yes. Heippa hei!